Jyrki Katainen käveli tuossa taannoin Helsingissä ja se ihmetteli, siinä oli pullo. Pullossa oli hyvä haltija. Se oli niin kuin puoliksi pullosta tullut ulospäin. No Jykä meni kysyi, että hei, mikä hätäinen jätkä? Mutta haltija sanoi, hei, mä oon hyvä haltija. Että näin on mulla pikkasen ongelmia. Voisi jeesata mua vähän sen. Jykä sanoi, totta kai mä voin jeesata sinua. No sitten haltija kysyi, että no voisiko esitellä itsesi? Mä sanoin, että Katainen, Jyrki Katainen. Oh yeah, right. Mä oon hyvä haltija. Mitä sä teet työksessä? Jyrki sanoi, että mä oon Suomen pääministeri. Yeah, right. Mutta mitä sä oikeasti teet työksessä? Mä oon Suomen pääministeri. Okei, uskotaan. Okei, sitten hyvä haltija sanoi, että hei, jeesat sä mua vähän sen. Mun pitäisi päästä tänne pulloon takaisin. Mä oon tässä jo pari vuotta. Täällä käy saatana joka 6 vuosi joku saatana Paavo Väyrynen kyselemässä ohjeita. Sillä on joku palitti päällä aina. Mut hei, jos autat mua tässä hommassa, mä toteutan 2 toivomusta. Jykä sanoi, totta vitussa, mä autan sun. Okei, sitten Jykä kysyi, haltija kysyi, mikä on sun eka toivomus? Mä oon tässä pääministeriuran ohella. Mä oon miettinyt, kun mä harrastan myös avaruustiedettä. Mä uskon, että Marsissa on elämää. Mulla on kartta, mä oon Ursaan yhteydessä. Mulla on Marsin kartta tässä. Mä uskon, että Marsissa voi olla elämää. Mä uskoisin, että sä voisit varmaan toteuttaa, näyttää tämän mun toiveen todeksi. Todistetaan maailmalle, että Marsissa on elämää. Haltija sanoi, ei vittu. Mitä sä kuvittelet? Ei Marsissa voi olla elämää, se on kylmä planeetta. Pieni planeetta, ei siellä voi olla elämää. Se ilmasto on sitä loukkua, että ei siellä voi olla elämää. Mutta hei, mikä sun toinen toivomus on? No, Jyrki sanoi, että hei, mä voisin jossain vaiheessa, mä haluaisin olla Suomen presidentti. Haltija oli vähän aika hiljaa ja sanoi Jyrki, että näyttäpä vielä sitä vitun Marsin karttaa.